Shalom, ylistetty olkoon Jahava, Bahasham, Jahava Shai, Bahasham, Racha, Wadash. Tuplakunnianosoitukset GMS-leirin senioreille ja apostoleille, Shalom Israelin kansan toivotuille valituille maailmanlaajuisesti. Näiden videoiden alussa, kun sanon Jahava, Bahasham, Jahava Shai, se tarkoittaa Jahava, Jahava Shain nimessä, ja Bahasham, Racha, Wadash tarkoittaa Pyhän Hengen nimessä. Tämä Bahasham tarkoittaa siis nimessä. Jahava on taivaallisen isän oikea nimi muinaisella hebrean kielellä. Hänen poikansa nimi on Jahava Shai. Ja tämä Pyhä Henki, Racha, on henki ja Wadash on pyhä. Okei? Eli Jahava, Bahasham, Jahava Shai, Bahasham, Racha, Wadash. Eli ylistetty olkoon Jahava, Jahava Shain nimessä, Pyhän Hengen nimessä. Ja tämän videon aihe tulee olemaan toinen Tessalonikalaiskirje, luku 2. Kommenttiosiossa pyydettiin tämän kappaleen tulkintaa. Ja ymmärtääkseni varsinkin nelosjaetta, jos puhutaan Jumalan temppelistä, mutta mä käyn tän koko kappaleen läpi. Ja kun puhutaan antikristuksesta, niin Raamattu sanoo, että on monia, tässä on yläotsikko vastustaja antikristus, niin Raamattu siis sanoo, että on monia antikristuksia. Okei? Se on muistaakseni ensimmäisessä tai toisessa Johanneksen kirjeessä. Eli ei tule olemaan mitään ihmeen yhtä antikristusta, jolla on 3 silmää tai mitään tämmöistä. Okei? Vaan kaikki, jotka ovat totuutta vastaan, jotka ovat Jahava Shaita vastaan, niin ovat antikristuksia. Niitä on monia. Okei? Toinen kirje Tessalonikalaisille, luku 2, lähdetään jakeesta 1. Otamme nyt puheeksi Herramme Jahava Shai Hamashayahin tulemisen ja sen, että meidät kootaan hänen luokseen. Ja tämä Kristus, kreikan kielellä siis Christos, tarkoittaa voideltua, niin hebrean kielellä se on Mashayah. Okei? Ja kun sanoo ha Mashayah, se ha on niin kuin englannin kielen te. Eli te anointed. Te Christ. Ha Mashayah. Okei? Me pyydämme, veljet, ette te heti menetä malttianne ja säikähdä, jos joku vedoten hengen ilmoitukseen tai muka meidän puheeseemme tai kirjeeseemme väittää, että Herran päivä on jo käsillä. Okei, koska tämä apostoli Paavali, niin hänen aikakausi oli 2000 vuotta sitten about, joka oikeastaan oli Herramme Jahava Shain tämä aikakausi, niin silloin tämä loppu ei vielä ollut käsillä. Okei, oli niin paljon näitä profetioita vielä edessä. Okei. Muun muassa tämä renessanssi ja siitä alkanut edomilaisten tämä lyhyt hallintokausi sekä meidän israelaisten orjuutukset ja niin edespäin. Siinä oli paljon profetioita vielä edessä. Mikrosiru, eli Raamatun pedon merkki, 3. maailmansota. Joka 3. maailmansota se on mainittu myös Raamatussa, okei? Jos lukee Ilmestyskirjaluku 18, Jeremian kirjaluku 49, 50 ja 51 sekä Jesajan kirjaluku 13, 34, jossa puhutaan Babyloniasta. Se on kirjoitettu koodikielellä, jossa nämä nuolet ja jouset, ne puhuu ydinaseista, joilla Yhdysvallat tulee tuhoutumaan. Okei? Eli Herran päivä ei ollut silloin 2000 vuotta sitten. Tai se lopun päivä ei ollut silloin. Okei? Ja 3. Älkää antako kenenkään millään tavoin johtaa itseänne harhaan. Ennen tuota päivää näet tapahtuu uskosta luopuminen ja ilmaantuu itse laittomuus ihmishahmossa, kadotuksen ihminen. Ja tämän takia on tärkeää mennä näihin muunkielisiin versioihin, koska tässä englanninkielisessä versiossa sanotaan there shall be a falling away first. Okei?
eli tämmönen kaatuminen. Ja mitä sillä tarkoitetaan, niin on tämä vuoden 70 ajanlaskun jälkeen tapahtunut roomalaisten sorto meitä israelaisia kohtaan. Ja kuinka siinä vaiheessa sitten se oli suuri isku meidän koko kansallemme. Okei? Se oli tää suuri diaspora. Elikkä sekoitus muiden kansojen sekaan. Kuten me nähdään tää englanninkielinen versio KJV, tää kuningas James-versio on parhain opiskeluväline, koska se on kaikista lähempänä näitä alkuperäiskieliä, eli vanhassa testamentissa hebreaa ja uudessa testamentissa kreikkaa. Okei. Me nähdään tässä lukee, se on tää vasemmanpuoleinen jae 3. Hypätään tähän kohtaan, se lukee except there come a falling away first. Okei. Elikkä tulee tämä suuri kaatuminen. Ja ilmaantuu itse laittomuus ihmishahmossa, kadotuksen ihminen. Ketkä orkesteroi tämän vuoden 70 sorron? Ne oli roomalaiset. Okei. Ja vielä tänäkin päivänä Roomassa on tää Tiituksen arkki. Ark of Titus. Ja tiedän, koska olin Roomassa viime vuoden helmikuussa. Ja he siis juhli tätä israelaisten sortoa ja kaltoinkohteluita ja murhia. Okei? Ja kun me puhutaan itse laittomuudesta ihmishahmosta, me puhutaan kansasta. Pitää lukea kirje roomalaisille luku 9 sekä Malakian kirja luku 1. Ja se pointti on jakeessa 4, kuinka edomilaiset, Esau, okei, tää kaikki, tän maailman päänäyttelijät on Jakob ja Esau, okei? Jos Jakobista kantautui nämä israelaiset ja Esausta nämä kaikki muut kansat. Esausta siis nämä edomilaiset. Tuo oli äsken lipsahdus, eli ei kaikki muut kansat, vaan Esausta jälkeytyi edomilaiset. Sitten on näitä muita kansoja, kuten ismaililaiset, eli arabit, hamiitit, eli nämä itä-afrikkalaiset, muun muassa somalit, kenialaiset ja niin edespäin, jotka ei ole samaa kansaa kuin esim. Länsi- ja keski-afrikkalaiset, se on ihan täysin eri meininki. Sitten vaikka nämä elamilaiset, eli nämä intialaiset, ja niin edespäin ja niin edespäin. Mutta israelaiset, ne 12 heimoa, ovat siis enimmäkseen afrotaustaiset sekä latinot sekä natiivi- ja seminole-intianit, mutta myös kaikkien muidenkin kansojen ulkonäöllä varustettuja israelaisia löytyy. Okei, voi näyttää arabilta tai itä-afrikkalaisilta tai kiinalaiselta tai vaikkapa saksalaiselta, mutta aidosti onkin israelainen ja se on henkinen asia. Mutta nämä edomilaiset, niin ne ovat enimmäkseen tämä niin kutsuttu kaukasoidirotu, okei, tai niin kutsutut Caucasians, okei. Mitä Esausta sanotaan, että hän siis oli punainen. Edom tarkoittaa punasta, adawam hebrean kielellä. Ja jos katsomme tarkasti, niin nämä niin kutsutut valkoihoiset, varsinkin kesällä, jos aurinko polttaa, niin he ovat siis punaihoisia. Okei. Ja katsomme tätä heidän duunaamaa jälkeä, renessanssia jälkeen, niin se on selvää, että he ovat tämä laittomuus ihmishahmossa. Okei, me katsotaan nämä pankkiriperheet, Rothschildit, Rockefellerit ja niin edespäin. He ovat kaikki näitä kaukasoideja. Okei, mitä he teki natiivi-intiaaneille, mitä he teki afroamerikkalaisille ja jopa sen jälkeen mennessään kolonisoimaan Afrikan maat vähän yli 100 vuotta sitten. Okei, varsinkin Länsi- ja Keski-Afrikan, jossa on nämä israelilaiset, niin se jälki paljastaa itsensä. Okei, Christopher Columbus, hän oli siis täysmurhaaja. Ja jopa se vuoden 70 ajanlaskun jälkeinen sorto, niin sekin jo näytti tän, että kuka se laittomuus ihmishahmossa on, okei?
jotka nämä muinaisroomalaiset oli tähän aikaan edomilaisia. Okei, tämän jälkeen sitten nämä hyvät keisarit, okei, Nirvat ja Trajanit ja Marcus Aureliukset ja niin edespäin, he olivat israelilaisia. Okei, mutta se on eri aihe. Jatketaan jakeeseen 4. Hän vastustaja korottaa itsensä kaiken Jumalana pidetyn yläpuolelle, asettuu itse istumaan Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Okei, eli tämä on ensinnäkin niin koodikielellä tarkoittaen sitä ylpeyttä, jota nämä edomilaiset edustavat. Okei? Ja niille israelilaisille, jotka tänä päivänä näyttää esimerkiksi edomilaisilta tai vaikka kiinalaisilta, niin kun ensimmäinen kirje korintolaisille luku 15 jakeesta 50 eteenpäin kertoo, me muutumme, eli me saamme uudet kehot, niin heidänkin nämä ulkomuodot tulee siinä mielessä muuttumaan. Mä itse uskon, että ne tulee olemaan sen tyyppiset, että heidän kasvonpiirteet kuitenkin pystyy tunnistamaan, keitä he oli tänäkin päivänä, mutta sitten kuitenkin, että siitä tulee, jos esimerkiksi joku on italialainen tänä päivänä, niin sitten se ulkonäkö menee enemmän latino-muotoon, että on ruskeampi iho ja sitten joitain tämmöisiä minimaalisia kasvonpiirren muutoksia. Okei, tää on omaa spekulaatiota, mutta kuten me luetaan tästä vanhasta testamentista Mooseksen kirjoissa, niin tämä Mirjami, niin hän sai tämän leprosy, eli spitaalin, okei, puhtaan spitaalisuuden, joka on valkoinen iho. Ja he kutsuivat sitä synniksi ja sen jälkeen, tietyn ajan jälkeen se rangaistus sitten otettiin pois ja hän sai hänen melaniinin takaisin. Okei, joka ihan luontokin näyttää, että melaniini se on rikkaus. Ja tässä siis, kun puhutaan tästä, että he julistaa olevansa kuten Jumala, niin se on kaikki tää teknologian yltäkylläisyys, tää kaikki valvonta, nämä kaikki valvontakamerat, nämä kaikki muunnokset, halutaan tehdä jotain uusia kasveja, uusia hedelmiä, uusia hyönteisiä, yritetään luoda laboratorioissa, yritetään muunnella säätä. Okei, nämä on kaikki näitä asioita, jotka todistaa, että nämä kaukasoidit, ei kaukasoidit, vaan edomilaiset, josta enimmäkseen kuitenkin ovat näitä kaukasoideja, mutta se erotus aina on hyvä tehdä, niin heillä on siis tämä probleema tästä Jumalan olemuksesta, okei? Ja se on kirjoitettu Hesekielin kirjassa 28 vielä syvemmin. Mä en halua hirveästi tähän väliin lukea siitä, mutta katsotaan, jos mä otan muutaman jakeen. Minulle tuli tämä, mä otan jakeesta 1, minulle tuli tämä Herran sana. Ihminen sanoi Tyroksen ruhtinaalle, näin sanoo Herra Jahava. Ja tässä tänä päivänä puhutaan edomilaisista. Sinä olet käynyt ylpeäksi, sinä sanot, minä olen Jumala, minä istun jumalten istuimella keskellä merta. Ja meret tai meri, niin puhutaan kansasta, kansoista, väkijoukoista. Eli heillä on tää hallinta median välityksellä. Hyvä esimerkki tää COVID-19, tämä pandemia. Niin koko maailma meni ihan hysteereihin, koska median avulla heidät pistettiin siihen hysteeritilaan. Ihminen sinä olet et Jumala, vaikka pidät itseäsi Jumalana. Eli näillä edomilaisilla on siis tämä probleema, että he haluavat olla niin kuin korkein voima. Tai he haluavat olla se korkein voima, jota he eivät ole. Niin kuin jos lukee eteenpäin, niin se tulee jatkamaan. Ja jopa silloin 70 ajanlaskun jälkeen, niin sen vuonna 70
tapahtumissa siihen piiritykseen, niin siinähän sitten tämä Jumalan temppeli, se tuhoutui myös fyysisesti, joka on Israelissa. Okei, se ensimmäinen tuhoutuminen tapahtui Babylonian pakkosiirtolaisuuden aikana, ja sitten se kuitenkin uudelleen rakennettiin, kun tämä Kairos, tai tämä Cyrus englannin kielellä, persialaisten kuningas, antoi luvan näille Esralle, Nehemialle ja niin edespäin. Okei, Zerubabel, okei, Joshua, ylipappi Joosua, niin he sitten uudelleen rakennutti tämän temppelin, mutta sitten 70 ja tämä oli sen Babylonian pakkosiirtolaisuuden jälkeen, ja sitten sen jälkeen taas 70 ajanlaskun, eli vuotena 70 AD, 70 ajanlaskun jälkeen, niin sitten se tuhoutui taas. Okei? Ja 5, muistattehan, että puhuin teille tästä jo silloin, kun olin luonanne. Te tiedätte, mikä häntä vielä pidättää, niin että hän ilmestyy vasta, kun hänen hetkensä koittaa. Okei? Ja kun me mennään tässä Jahva Shai, hän tulee saapumaan, kun hänen aikansa koittaa. Okei, ja sitten taas nämä edomilaiset, niin kuten tässä lukee tässä toisessa jakeessa, että ei tuu tätä Jahva Shain paluuta, tämä loppu ei tuu. Siis tarkoitan jae 3. Älkää antako kenenkään millään tavoin johtaa itsenne harhaan ennen tuota päivää, ennen kuin Jahva Shai saapuu. Näet tapahtuu uskosta luopuminen ja ilmaantuu itse laittomuus ihmishahmossa, kadotuksen ihminen. Okei? Joka se on myös tapahtumassa tällä hetkellä. Joo, 70 ajanlaskun jälkeen sekä tällä hetkellä. Okei, maailma on herännyt siihen, että nämä edomilaiset niin ovat riivattu kansa ja he johtaa maailmaa riivaudessa. Okei, jos me katsotaan uutisia ympäri maailmaa, niin ihmiset ovat äärimmäisen epätyytyväisiä tähän nykypäiväiseen maailman hallintoon, joka se on kirjoitettu sanalaskuissa 29 ja 2, että kun oikeudenmukaiset johtavat, niin kansa riemuitsee, mutta kun riivatut hallitsevat, niin kansa huokaa. Ja siinä tarkoitetaan huokaa negatiivisesti, okei, huokaa siitä tuskasta ja raskaudesta, mitä he joutuvat käymään läpi päivittäisessä elämässään. Okei? Ja 7. Vääryyden salainen vaikutus on jo olemassa. Sen, joka sitä on vielä pidättämässä, on vain ensin poistuttava tieltä. Okei, ja tässä siis meidän kuuluu mennä ajallisesti, eli nämä Raamatun profetiat, niin jokainen tapahtuu siihen aikaan, kun siihen osoitettuun aikaansa. Okei? Eli se oli mahdotonta, että olisi tapahtunut nämä maailmansodat silloin 2000 vuotta sitten, tai että Herra Jahva Shai olisi saapunut 1500-luvulla. Eli kaikki nämä tapahtumat niin on oikealla ajallaan. Ja
8. Silloin ilmestyy tuo vääryyden ihminen, jonka Herra Jahve Shai on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhoava tulemisensa kirkkaudella. Okei? Eli kun Jahve Shai saapuu, niin hän tulee kaatamaan kaiken mahdin, vallan ja voiman, joka tänä päivänä on pystyssä. Okei? Luetaan se ensimmäisestä korintolaiskirjeestä, luku 15 ja 24. Mennään suoraan pointtiin, tässä puhutaan Jahve Shaista. Sitten seuraa kaiken päätös, kun hän luovuttaa kuninkuuden Jahvalle, isälle, kukistettuaan kaiken vallan, mahdin ja voiman. Okei, kun nämä kiinalaiset esimerkiksi, he tulee olemaan se seuraava maailman poliisi, he tulee olemaan se seuraava supervoima. Jos venäläiset luulee niin, jos saudi-arabialaiset luulee niin, tai iranilaiset, niin se ei pidä paikkansa. Yhdysvallat, joka tällä hetkellä on ollut tämä maailman poliisi, he tulee kaatumaan ydinasetuholla. Ja samoin nämä kaikki muutkin valtiot, niin ei he tule kukoistamaan, vaan Jahve Shai, Herran poika, tulee luovuttamaan tämän kuningaskunnan isälleen, ja siitä lähtee käynti Israel kuningaskunta maan pinnalla. Tää toinen Esran kirja, jota ei ole käännetty suomeksi, joka on osana näitä Mikael Agricolan rikoksia, kun hän käänteli tätä raamattua. Oikeasti apokryfa, se kuuluu myös raamattuun, ja siinä on tämä ensimmäinen ja toinen Esran kirja, niin toinen Esran kirja luku 6 ja 9 sanoo, että Esau on maailman loppu ja Jaakob on sen seuraavan alku. Eli kun tämä riivottu maailmansysteemi kaatuu, niin heti sen jälkeen oikeudenmukainen Jaakob eli Israel kuningaskunta lähtee käyntiin. Tästä on myös kirjoitettu toisessa Pietarin kirjassa luku 3 ja juuri jae 13. Jos puhutaan uusista taivaista ja uusista maista, ja se kreikankielinen sana uudelle on kainous, joka tarkoittaa päivittynyt. Eli se ei tule olemaan missään kirjaimellisessä taivaassa tai jossain toisessa planeetassa se paratiisi tai se kuningaskunta, vaan se tulee olemaan täällä maan pinnalla. Sitten aikojen saatossa me tullaan vierailemaan muita planeettoja ja varmaan myös asumaan niissä ja niin edespäin, mutta se tulee lähtemään tästä maapallosta. Toinen Tessalonikalaiskirje luku 2. Ja 8. Silloin ilmestyy tuo vääryyden ihminen, jonka Herra Jahve Shai on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhoava tulemisensa kirkkaudella. Ja se hänen suunsa henkäys on nämä israelaiset miehet, jotka on kutsuttu tähän totuuteen, jotka on ekaksi opetellut tämän totuuden ja selkeän jakaa sitä, selkeän opettaa sitä. Ja tää Raamatun sanoma on se ase. Meidän ei kuulu mennä mihinkään mielenosoituksiin, meidän ei kuulu mennä tekemään mitään aggressiivisia väkivaltatekoja, meidän kuuluu vaan opettaa tätä Raamatun totuutta. Se on se ase. Kuten sanoo kirje hebrealaisille luku 4 ja 12. Ja 9. Vääryyden ihminen tulee saatanan vaikutuksesta suurella voimalla, tehden petollisia tunnustekoja ja ihmeitä. Joka saatana, se tarkoittaa, se on itse henkinen demoni, saatana, ja sitten myös puhutaan saatanan fyysisestä vastineesta, joka ovat nämä edomilaiset. Ja saatana, se tarkoittaa siis vaan vastustajaa, vihollista. Ja kun me luetaan psalmit luku 83, se kertoo meidän israelaisten viholliskansoista, joista ensimmäisenä listalla on edomilaiset. Ja 10. Hänen vääryytensä pettää ne, jotka joutuvat kadotukseen, koska he eivät ole rakastaneet totuutta, joka olisi pelastanut heidät. Eli tässä puhutaan näistä israelaisista, jotka ei ymmärtänyt tätä totuutta. Koska suurin osa meidän kansasta
näistä Israelin 12 heimosta, heidän silmänsä on suljettu. Okay? Kuten sanoo Jesajan kirja luku 6 ja 9 sekä kirja roomalaisille, onko se jae 11, jos puhutaan, että Israel ei ole saanut sitä, mitä hän on halunnut, mutta valitut ovat sen saaneet. Pelkästään valitut on kutsuttu tähän totuuteen ja pelkästään valitut tulee pelastumaan. Okei, tällä puolella. Ja sitten ne riivatut israelaiset, jotka tällä puolella tulee menehtymään ja jotka ei vastaanota tätä kunniallista pääsyä Israel kuningaskuntaan, he tulee sitten syntymään Israel kuningaskuntaan näiden oikeudenmukaisten israelaisten jälkeläisinä. Okei? Kuten on kirjoitettu Danielin kirjassa 12 jakeesta 2 eteenpäin. Okei, he tulee syntymään häpeissään tähän Israel kuningaskuntaan. Ja 11 siksi Jahava lähettää rajun eksytyksen, jotta he uskoisivat valheeseen. Okei? Suurin osa meidän kansasta niin ne uskoo tähän nykymaailmaan, ne yrittää tavoitella jotain elämää tämän nykymaailmansysteemin pohjalta. Okei, jotain suurta uraa, keskittyy siihen. Okei, jotain urheilijan uraa tai jotain artistiuraa. Vaikka aidosti, jos haluaa menestyä noissa maailmoissa, niin pitää tehdä asioita, joita sä et haluaisi tehdä. Okei, pitää myydä sielu. Ja 12 niin saavat tuomionsa kaikki ne, jotka eivät ole uskoneet totuuteen, vaan ovat valinneet vääryyden. Okei? Eli jopa meidän Israelin kansasta niin pelkästään valitut tulee pelastumaan, ja se rukous on olla osana Israelin kansan valittuja. Ei pelkästään, että tietää tämän Raamatun totuuden, se ei riitä. Okei? Pitää toimia sen mukaisesti ja sitä kautta lähteä työstämään tätä polkua ollakseen Herran valittujen joukossa. Ja 13. Mutta teidän vuoksenne meillä on täysi syy kiittää Jahavaa. Te Herralle rakkaat veljemme, Jahava on valinnut teidät ensimmäisenä pelastumaan, kun henki pyhittää teidät ja te uskotte totuuteen. Okei? Tähän juuri Jahava Shain Hamashayahin kirkkauden omistamiseen hän kutsui teidät, koska toimme teille evankeliumin. Mitä evankeliumi tarkoittaa? Se on gospel, eli hyvä uutinen. Ja tämä hyvä uutinen, tämä Raamatun hyvä uutinen on vain israelilaisille. Taas alkaen Israelin kansan valituista. Mutta se ei ole muille kansoille. Okei, ja tässä Israel kuningaskunnasta nämä muut kansat tulee olemaan meidän orjia. Okei. Ja sitten 1000 vuoden jälkeen nämä edomilaiset tullaan hävittämään, kuten sanoo Obadian kirja, luku 1 ja 18. Ja sitten nämä muut kansakunnat, niin he tulee saamaan vähän enemmän vapauksia. Okei, he tulee saamaan omia maa-alueita, joissa he voi oleskella, mutta he silti tulee olemaan meidän israelaisten alapuolellamme. Okei, he tulee maksamaan meille veroja ja niin edespäin. Koska me israelaiset tullaan vastaanottamaan ne siunaukset, jota 5. Mooseksen kirja 28 jakeesta 1-14 saakka puhuu. Nämä muut kansakunnat ei tule vastaanottamaan ikuista elämää ja henkisiä kykyjä ja niin edespäin. Ja 16. Itse Herramme Jahava Shai Hamashayah ja Jahava, meidän isämme, joka on rakastanut meitä ja on armossaan antanut meille iankaikkisen lohdutuksen ja hyvän toivon, rohkaiskoot sydämiänne ja antakoot teille aina voimaa hyviin tekoihin ja puheisiin. Okei? So, tässä on tämä toinen kirja Tessaloniikalaisille luku 2 tulkinta. Ja jos on jotain muitakin Raamatun kappaleita tai jotain kohtia, niin saa kysyä ja meikäläinen sitten vastaan niihin. Shalom.